Tervetuloa ja tämä on Helmari Haapolainen. Tällä kertaa näytän mitä kalenteria mulla on. Tuossa on eka lehko. Tai siis tuon ekasta lukusta. Sitten vuonna 12 kalenteri. Pervottaa noin pois. Tässä Mars. Se oli semmoista suklaata. Sitten tää Dumle on erikoinen. Koska tehtäviä täällä. Toi on vähän tehtyjä. On unohtanut syödä. Mitä hitsiä? Mä mun mielestä syö. 1,7. No, ihan sama. Tuossa on 1 vielä syömättä. Eikö jää, se oli jo syöty. Tuossa. Ei ole karkkia. Toinen. No sit vois muuten näyttää mun huoneen. Se on niinkö tämmönen pelkkä. No, toisi on väärässä kohtaa ja mä en oo vielä siivonut. Sitten tossa tarkkaan seinä.